Moikka kaikille ja nyt tossa vähän ensimmäinen tämmönen video, mitä mä tehdään ihan videokameralla, että tämmösi OBSn kautta, vaan että mä nyt sanota tallennuksia, mä en pysty tekemään vielä ton kautta Steven vielä rahaa tilanne vielä, mutta mä sitten tos loman jälkeen varmasti saadaan, mutta nyt itse aiheeseen niinku ajattelin tossa vähän niinku tämmöstä aiheesta, kun mikä niinku urheilijoitakin varmasti puhuttaa, niin tää näytölliset laitteet ja kuinka paljon se vie monesti meidän aikaamme ja sitten koukuttaa meitä ja sitten kuinka riippuvaisia me olemme teknologiajäteistä. Puhun nyt Microsoft, Googlen omistama Android, Mac ja mitä näitä muita on. Kuinka riippuvaisia me sitten ollaan tämmöisistä teknologiajäteistä ja älypuhelimista ja sitten meidän on pakko olla puhelin kädessä koko ajan. Miksi ylipäätään pitää olla puhelin kädessä? Jos miettii 2007 tai niin kuin 10 vuotta tästä taaksepäin, että ei monella ollut älypuhelimia, kirja tai tämmöinen urheilussakin, niin sä huomaat, että sun pääkoppa niin kuin täyttyy koko ajan sillä älypuhelimella ja tämä on hirveän koukuttavaa ja sitten vähän tyhmiäkin asioita menee netistä sitten selaamaan ja sulle ei niin kuin ole mitään muuta kuin se netti ja some ja kaikki, vaan se some ja some. Tämä heikentää ihmisen muutenkin sitä psyykkistä, sulla on pakko joku somekeskustelu jatkuvasti, sulle ei mitään muuta päässä kuin se some. Sulla on ottaessakin kohta lukee teksti some tai Facebook. Ei niin kuin, tähän meidän yhteiskunta mennyt. Ja muutenkin globaalisti maailmalla menty tämmöiseen se, että ihmisille ei mitään muuta kuin se älypuhelin tai joku tablet, tietokone. No, itse luovuin tässä, kohta tulee 2 kuukautta. Luovuin älypuhelimesta kokonaan ja näyttääkin tässä teille. Tällainen puhelin. Ei olisi voinut kuvitella, että tuossa niin kuin luovun ihan oikeasti älypuhelimesta ja tällaisen ratkaisun on päätynyt. Tai no 2 kuukautta tulee kohta täyteen ja huomannut, mikä ero siinä on, että pystyy niin kuin ajattelemaan ja tiettyjä asioita jättämään pois kokonaan. Että se on elämä jotenkin taistelu aina. Sitten on ihmisiä, että miksi sä oot valinnut ja näin. Mä kuulun ihmisiin, joille niin kun, jotka ei pysty sitä somen käyttöä hillitsemään yhtään. Eivät pysty hillittämään somen käyttöä ja se on koko ajan se Facebook-some. Sitten tulee riitoja ihmisten kanssa Facebookissa ja muualla somessa. Ne riidat, se syö sua tosi paljon ne riidat. Sitten sun pitäisi urheilla, niin sulla on tietynlainen someajattelu vaan ja ei mitään muuta. Mutta onneksi tälle kaikelle paskalle on kuitenkin yksi vaihtoehto olemassa. Niin kuin puhuin teknologian jäteistä aikaisemmin, niin siellä on olemassa Linux-käyttöjärjestelmä, millä sä pystyt niin kuin itse rakentamaan semmoisen systeemin, että sä et ole riippuvainen teknologian jäteistä. Tietenkin ymmärrän monella pelkoa, että ei Windows 10 tai Mackiä tai Androidia. Tai Androidillahan on myös, niillä on läppäreitäkin myös. Joo, mä näytän tässä vähän työpöytään, niin tuossa vähän, mulla ei nyt ole täällä mitään, mulla ei ole koneella, mä en säilyt ylipäätään mitään, niin en varmasti tuskin mitään.
Joo, siinä työpöytään, että se Linux ei ole ton vaikeampi. Mä ymmärrän, että jotkut pelkää Linuxin siirtymistä, se on vaikeampi käyttää. No, kaikki löytyy, niin kuin huomaatte. Varsinkin mulla tässä on Linux Ubuntu 20.04 LTS. Se on niin kuin, se on yksi helppoin tie Linuxiin. Tämä on tuorein, tämä on ihan huhtikuussa 2020 julkaistu Linuxin versio. Tähän löytyy tietenkin, jos sä vaikka editoit, tai paljon teet tuommoista editointihommaa ihan työksestä, et, niin sitten löytyy semmoinen kuin Linux Ubuntu Studio. Se on ihan sama vastaava. Sitten jos ammattimaiseen haluat, sitten on tämmöinen kuin Linux Ubuntu, kyseiseen versioon tämmöinen ihan sama, että nämä on ihan sama versio muuten, mutta siinä on vähän ominaisuuksia vähän poikkeaa. Sitten tämmöinen kuin tämä Mate-versio. Siinä on sitten kaikkea mahdollista. Siinä on ihan kaikki mahdolliset työkalut sitten. Ihan, mutta sitten valikoit on enemmän ja sitten sieltä on vähän vaikea löytää. Että tietenkin jos sä teet sitä työksessä jotain, niin tietenkin sä oot sitten valmis siihen. Mutta sitten jos vaan videoeditoimista tämmöistä, niin tähän saa sitten tämmöisen kuin OpenSoft-ohjelmisto, mistä on asennettu, kun mä näytin tossa, niin ei paljon tarvi, niin sitä pystyy helposti. Että sitten jos se tykkää, että sillä on liian paljon valikoita ja sä haluat kuitenkin videota tehdä, niin ei se, en suosittele, että asennat sitten studiokatoon, että asennat tämän normaaliin sitten, niin pääset helpommalla ja sitten sä saat kuitenkin ne tietyt ohjelmat, mitä sä tarvit, saat kuitenkin tähän. Ja sitten niin kun päästä älypuhelimesta eroon, sä teet ne tietokoneella, sitten sulla on videokameraa, järkkäriä, sä siirryt tämmöisiin. Tosiaan, että videokamera on paljon parempi tehdä näitä videoita. Siinä on paljon parempi zoomausvaihtoehto. Sekin näyttää. Kiitos, zoomaus. Niin. Sekin näyttää, että zoomaus toimii tosi hyvin. Tosin se vaatii semmoisen kaappauslaitteen, että se saa sitä videokameraa noin vaan kiinni. Noin kun kytketty tämmöisellä laitteella. Lisäksi kun tässä mulla on nyt kokeilu menossa vähän samalla, niin se mulla on täällä semmoinen palikka välissä, että mä saan ton kameran mukana, tuli sinne lyhyt HDMI-kaapeli, mutta mulla on tässä 10 metrin johto tuossa välissä vielä sitten. Välissä, mikä sitten ihan sillä saa siihen jatkojohtoja. Ei rajattomasti. Tähän kyllä saa langattomasti myös kiinni, mutta että just niin kuin tämmöiset niin kuin näytölliset laitteet, niin jos on mahdollista, niin hankkiudu eroa. Se syö sua ja sitten kun sun pitäisi, niin kuin, ja sitten jos huomaa, että sulla on vähänkin semmoista ylikäyttöä sen kameran kanssa, tai niin kuin tommosen älypuhelimien ja älylaitteiden kanssa, niin, ja siirtyä tämmöisen perinteeseen, niin se, sun pitää vaan järjestää ne asiat, hankkia videokamera, hankkia järkkäri, ja kannettava tietokone ja sitten vaikka tuolta, no näyttää itse asiassa nettisivua. Miksi? Asentaa sulle valmis vaikka Linuxin, jos et sä itse osaa asentaa. Näkyykö toi sivu tossa? Mä laitan vaikka noi linkit, tietyt linkit tuohon alle, videon alle, kuvaukseen.
Joo, mutta siis se niinku tämmönen, että se oikeasti kun se syö tommoset älylaitteet sua, niin sun pitäisi urheilla, varsinkin jos sä oot kestävyysurheilija näin, niin ei sulla niinku pääkopassa muuta. Et ymmärrän ihmiset, niinku ihmiset, jotka pystyy oikeasti, ihailen ihmisiä, jotka pystyy niinku välttämään sitä, että ne ei ole somessa koko aikaa ja ne pystyy käyttämään laitteita oikein. Ne on vahvoja ihmisiä semmoset. Mutta on paljon ihmisiä, joille se vaan on se ajankulun laite. Mä en sanoisi, jätä se älypuhelin ja osta vaikka joku hyvä kirja, vaikka ei lue sitä kirjaa mieluummin. Se kirja on paljon parempi kuin se älylaite. Se kirjassa tuskin kukaan tulee sulle vinkumaan sillä kesken luvun, että niin, miksi et sä vastaa. Ja niin, se kirja varmasti, kirjatuskin ei pure sua, että kun se älypuhelin. Ja sitten kun siitä tulee elämän herra siitä itse laitteesta, niin sehän vie mennessä, että se on vähän huono tämmönen, että ja se niinku, se auttaa sitten muutenkin henkisesti ja sen jaksat paremmin. Ja itsellä niinku mulla on ollut huomasin sitten kun älypuhelimesta luovun, niin ensimmäisen masennus ensimmäisenä. Se voitaisiin hengellisestikin tehdä, mutta mä en nyt pientään. Ne on, että se on hengellistä sekä urheilullista, että sopii aika hyvin. Muuten tässä voisi effata TV:llä sillä tehdä, mutta kyllä se niin kuin, urheiluhan on sopivaa niin kuin hengellistä harjoittelua myös, että mutta sitten tekoja myös, että jättää pois jotain asioita. Se ehkä auttaa vielä paremmin sitten, että voi sitten luopua semmoista asioista, että se liiallinen yhteydenotto ihmisiä, että se on liian helposti saatavilla joku asia, niin se ei ole hyvä. Ei ole hyvä, että vaikka se sähköposti sulla pelkästään olisi siinä, niin on se silti huono nettiin pääsee. Ja on tässä Kai OS:ssä, tässähän on niin kuin, tässä on nettiselaus, mutta se on niin kömpelö, kun se tässä käyttää tämmöisiä painikkeita ja numeroita, niin ei paljon huvita netin käyttöä. Että oikeastaan, no ei yhtä. Koska se on niin hidas ja kömpelö ja toimii hätä tapauksessa mokkulana. Tämä voi sitten jakaa sen netin tähän kannettavaan. Ja no tietenkin kannettavalla, mutta se ei ole sitten sillä lailla, se ei ole semmoista käyttöä. Joo. Kohan tässä muuta sitten semmoista Joo, mutta tuosta näytti vähän Linusta, mitä se on, kun monet tosi pelkää sitä Linussiin siirtymistä ja ymmärtää tietenkin. Mä tuun enemmän tekemään tämmöisiä videoita, missä mä sitten tuun kertoa vähän, mikä se Linus-käyttöjärjestelmä on. Monet ei tee sitä, että on tietenkin tämmöinen kuin Linus helposti, Linus Minttiin keskittynyt, mutta mun mielestä Ubuntu on myös vielä vähän parempi, koska siinä Mintissään tulee niitä päivityksiä jatkuvasti, mutta Ubuntu tulee kerran yksi paketti aina. Mä en ole sitä väliä kattonut, mikä se on se väli. Pöytäkoneen muun muassa päivitin eilen, siinä tuli koko paketti. Mä en ollut pitkään aikaa naukassu, niin se tuli aika iso juttu tulikin. Se on ehkä, jos on kone monta viikkoa kiinni ja sit sä avaatkin sen pöytäkoneen, niin sit siellä onkin odottaa tämmönen päivitys. Mutta se on päivityksessä Linuxissa se hyvä puoli. Niin kuin Windowsista poiketa, että se ei vaadi sua päivittää heti sitä konetta, että sä voit sitten, kun sä oot sen hommas tehty, niin teet sen päivityksen sitten. Se siinä niin kuin on aika hyvä tuossa Linuxissa, että sä voit päivittää silloin, kun sä haluaisit, se ei riko sun konetta. Se ei riko sitä konetta itse. Ja se ei hidastu. Että se vaan se päivittää samalla käyttöjärjestelmä, työpöydän ja sovellukset. Siinä ei tule erikseen mitään pakettiin. Ne kaikki tulee sen samassa paketissa. Ja se on ei kestä hirveän kauan sen asentaminen ja konetta. Joskus koneen joutuu kyllä käynnistämään uudelleen, mutta ei välttämättä aina. Se voi olla vähän isompi päivitys sitten, että kone on ajan tasalla, mutta ne ei ole semmosia, että se rikko sen koneen. Niin kuin Windowsissa tuppaa käydä, että sieltä katoaa jotain asioita.
pelaamista tosiaan, sehän ei Linuxilla ilmeisesti onnistu, mutta siihenkin on aika hyvä, jos ostat konsoli ja sitten ostat vaikka, no tässäkin on kaappauslaite, no tällä ei, tämä on videokameralle, mutta sitten on vastaavia kaappauslaitteita, niin mikä me vahingossa ostettiin tuossa, niin ostettiin semmoinen, siis pitää ostaa semmoinen kaappauslaite, millä sä kaappaat konsolin. Sitten sä voisi ihan samalla lailla tähän OBS:ään voi kaapata sen konsoli ja sitten laitat striimin täältä päälle ja sitten tai niin video tai no siis striimi. Ja sitten sä voisit striimata sen vaikka nettiin sitten sun pelaamisen. Ja sitten videokameralla vaikka videokamera ottaa siihen toiseksi. Ja sillä tekee siellä, että sitten komasta itsestään kuvaa ja niin, se kyllä pystyy. Mä ajattelin itse, jos mä lupesin pelaamaan, niin kyllä mä sen konsolihommaisin ja ton kaappauslaite siihen vaan. Niin se on ehkä helpompi Linuxin kanssa, että semmoinen kaappauslaite, niin se helpottaa. Ja semmosia varmoja systeemeitä, että niin kuin varmempia kuin joku älypuhelin. Ja muutenkin kun ne seuraa. Yksi mitä mä inhoon niin kuin älypuhelimissa yli kaiken on se, että mä oon käynyt vaikka mun työpaikallani tai niin kuin töissä käynyt vaan, niin sitten tuleekin puhelime, että kun on lähdössä kotona matkalla jo, niin tulee ilmoitus Googlelta, mitä pidit työpaikasta, niin kun se työpaikka tulee siinä, niin mitä pidit. No enkä mä nyt työpaikkaa niin lupea arvostelemaan, niin tähänkin, että pitäisi arvostella joku paikka. Sitten sähköpostia kuukauden välein Googlelta, että mä oot käynyt. Nyt ei tullut mitään, koska Googlehan ei tiedä, että missä mä käyn. Mutta tähänkin myös löytyy erittäin hyvä työkalu, jos niin kun haluaa niin kun tuossa niin kun mitä se, millä mä nettiä selaan, on sellainen kuin mä voin pistää tonkin linkin tuohon vaikka niin tutustuun. Toihan nyt on saa suomen kielelle aika monessa, mutta ton nettisivut on englanniksi. Ja toi koodaaminen kanssa ei ole hyvin vaikea. Mä en osaa koodata, mutta silti mä oon koodannut. Linuxin, tai kun tuolla Bravin sivuilla oli valmiit koodit, ja niin mä oon yhdeltä koodaajalta, kun kaveri koodaaja, niin se se neuvot kahdessa osassa, että kun se välissä kysyy koneen salasana ja sitten se, ja sitten liitetään se loppuosa, eikä ylimääräisiä enter-painalluksia ei saa tehdä se muuten mitä toi koko asennuksen. Sitten se kysyy, että kun se on ladannut sen, sitten se kysyy, että asennetaanko, ja sitten pitää enteriä kerran painaa, sitten se asentaa se höske, ja sitten katsoo vaan, sovellus on ilmestynyt, sitten voidaan vaan tehdä vaatittavat toimenpiteet, mitä se selaimen, kun avataan ensimmäisen kerran, mitä ne kaikki yleensä vaatii, kun sä avaat sen. Joo, mutta ihan tossa sit vielä noita muita. Tietenkin sähköposteista mä oon puhunut monta kertaa, että semmonen kuin protonmail.com-sivusto, niin se on
sitä on myöskin tota, täskään se tosta vielä. Sitten tästä on toi yksi toinen juttu vielä tuohon, vaikka taisko toi. Mä en piti vietiks mä näyttää tota, kun mä näytän sit muun muassa ihan oman. En nyt sähköpostista, mutta yhdestä pilvitallennuksesta. Pitäisikö mun kirjautuu tossa tulos? Joo, mä en varmaan tota nyt sitten näytä, kun tota ei pysty näyttämään muulla tapaa pystyn näyttämään. Joo. Aha, tuolla ei ollutkaan äänet. Joo, tossa tulikin mä tota äänilähtöä, en ole nyt sitten valinnutkaan tonne. No ei se mitään. No, tossa nyt näette kuitenkin. Siis veitsiläinen sähköposti. Sähköposti tota, että... Tohon noin, ja siis toi aikaisempi oli toi Bravin toi, mitä mä näytin tossa. Varmasti ymmärsit tämän tuota, tuossa noin, mutta mut mä tuossa nyt ihan lopetellaan varmaan, kun tota, nyt varmaan tuossa aika hyvin tuli taas ja pistää kanavaa tilaukseen ja nyt varmasti saadaan aika hyvin tässä nyt sitten. Tuohon loppuun vähän. Tota niin, että tällaisella saadaan nyt sitten, kamera ei ole jäätynyt. Yllätys, yllätys. Ei ole jäätynyt. Mitenkäs nyt on näin käynyt? Meillä on käynyt vähän hassusti. Ilmeisesti video onnistui. Ja huomenna se jäätyy. No. Siinä se, että näihin kuviin ja tunnelmiin ja sitten tuossa nyt sitten... Niin ja tuosta striimauksista, niin tuossa toinen päivä, ei kun hetkinen, neljäs päivää. Pitänyt tarkistaa päivämäärä varmasti. Mä tarkin tota... Joo. Tulevasta lauantaista niin kuin viikon päästä. Kello 2 Konnevedellä iltapäivällä kahden aikaan. Mölkkyturnaus National Mölkky Master Cup. Ja siellä tota, on, se on nyt ensin koronarajoitukset myös. Se on täysin suljettu yleisöltä ja konnevesipäiväthän on peruttu, mutta tämä tapahtuma järjestetään ja turnaus järjestetään kyllä. Minähän sen on järjestämässä sitä järjestämässä ja tota, pelaajat ovat oman mölkkypakkansa sillä lailla sovittu, ettei mitään, en koske kyseisen heidän pakkaansa. Tämä on vielä noin mölkyn heittokaari, mutta siihenkin varmaan joku suojausjuttu, että varmaan pari kaarta otan, kaksi heittopaikkaa yhdelle pakalle, että täytyy katsoa, mutta silloin kuitenkin tulee, että turnaus ja saadaan ainakin hyvällä audiolla ja myös hyvällä kuvalla saadaan myös tota striimiä, ihan tota striimiä tulille tulee sinne sitten varmasti vähän ennen 10 minuuttia aikaisemmin laitetaan striimit tulille ja multistriiminä, että tulee ihan kaikilta kanavilta livenä. Mutta varmasti jotain videoita tulen tekemään. Ja, mutta tota, näihin tunnelmiin ja sitten... Tota, mutta tota, näitä ratkaisuja kuitenkin suosittelen, että niin luopus oikeasti näistä. Se on kova pala, tiedän. Se ei itsellekään helppo, mutta loppujen lopuksi se on helppo.
luopua älypuhelimesta on kova pala joillekin. Että. Ja sitten jos sulla on liian paljon sitä niin kuin sanottua tietolaaria, se ei ole hyvä. Se syö ihmistä niin paljon. Se myöskin, niin kun sanoin, että se syö sua tosi paljon ja meitä kaikkia. Että jos me halutaan olla eheitä ihmisiä ja ihmisiä ylipäätään eikä mitään käveleviä pokemoneita tuolla kadulla, jotka tuijottaa siihen laitteeseen eikä mitään muuta. Ja sit saa huutaa 10 kertaa ennen kuin henkilö suostuu vastaan tai henkilö ylipäätään kuulee mitään. Että näin. Että tämä on globaali ongelmahan tämä on. Mutta ehkä voimme tehdä sille jotain, että ehkä pikkuhiljaa voidaan muuttaa, pitäisi puhua asioista enemmän. Ja, että se on konkreettinen näyttöajan lopettaminen on just se, että sä siirryt perinteiseen tapaan. Mutta moi kaikille ja nähdäänpä seuraavassa videossa. Moi!